taas Tukispuva Hirvonen. Ja joo, toi kaveri suutaan tuolta kahviin. Pidemmittä puheitta videon pariin. Noniin. Elikkäs kello on... Tässä on 11. Ja tänään vähän jotain huulia. Mä ehkä näitä kaverikoina vielä toiselle, eikö niin? Ehkä jossain nyt on ihan niin ja... No jaha, tuossa on tänne Kajaani, missä on vahvuus. Erittäin paljon kaikille mun kanavan tilaajille. Ja sinne on tullut nyt aika paljon tilaajia, niin mä kiitän niitä. Ja muutenkin niin tää video tässä tilatkaa Patetsi Stream-kanava Patetsi YKK. Ja sitten myös Urpo Films ja Pärinä DD ja sitten tää Tukispuva Hirvonen. Ai niin muuten siinä Patetsi YKK Stream-kanava. Moikka! Seuraavaan videoon!